Terve! Mä oon Jouni, Save MC-projektin vetäjä. Me ollaan tekemässä motoristeille sovellusta, jolla tien päällä pulaan jäänyt motoristi voi pyytää lähialueilla olevilta muilta motoristeilta apua. Me ollaan syksyllä joukkorahoitettu tää sovellus ja me ollaan nyt kevään aikana 2 testiversioa käytetty tästä sovelluksesta. Ja suuremmitta puheitta, antakaa kun mä näytän, miten tää sovellus toimii. Tässä meillä on 2 älylaitetta. Jessellä on iOS-pohjainen laite, Kirsillä on Android-pohjainen laite. Jesse on nyt meidän motoristi, joka on jäänyt tien päällä pulaan. Jesse avaa luurinsa ja avaa Save MC-sovelluksen, jolla hän lähettää avunpyyntö. Lähetä avunpyyntö. Ensimmäisenä sovellus kysyy, missä olet pulassa. Jesse määrittää tarkan sijaintinsa. Puhelin toki löytää suurin piirtein sen sijaan itsekin, mutta sen voi vielä itse tästä tarkentaa. Näytä sijainti myös muille avuntarjoajille. No niin, laitetaan avunpyynnön tyypiksi bensa loppu. Ja sen jälkeen kirjoitetaan viesti. Tuokaa litra. Kulkupeli on nyt iPhone, mutta siihen saa oman pätkän tietysti aina näkymään. Lähetä. Näin Save MC:lle lähetetään avunpyyntö. Sovellus ilmoittaa, että se on menestyksekkäästi lähetetty. No niin, saman tien Kirsin puhelimeen tulikin ilmoitus. Save MC, uusi avunpyyntö. Avataan se. Ja nähdään, täällä on Jesse-jarru, bensa loppu. Muutama sekunti sitten tullut ilmoitus. Tästä löytyy kaikki oleellinen tieto avun tarpeesta. Etäisyys 3,2 kilometriä. Kirsi katsoo vielä kartalta, okei, missä se nyt on. Ahaa, se on tuolla. Ja tässä kartalla muuten näkyy sitten kaikki tällä hetkellä voimassa olevat avuntarjoukset koko maasta. Kun se kartta nyt latautuu. No niin, Kirsi palaa tänne Jesse-jarrun ilmoitukseen. Haluaa tarjota Jesselle apuaan. Joten hän klikkaa tarjoa apua ja kirjoittaa lyhyen kuvauksen. Voin tuoda vartissa. Kirsi lähettää avun tarjouksen. Näin. Ja naurettavan lyhyen ajan kuluessa Jesse saa puhelimen ilmoituksen. Uusi avun tarjous avun pyyntöösi. Jesse tsekkaa. Jaha, avun tarjoukset. Tähän hetken päästä päivittyy näin. 1 kappale tullut. Kirsi kaasu. Muutama sekunti sitten tarjonnut apua. Voin tuoda vartissa. Hieno homma. Jesse ottaa ja soittaa Kirsille, ja tässä vaiheessa Save MC-sovellus astuu turhaksi, kun yhteys avun tarvitsijan, Jessen ja avun tarjoajan Kirsin välillä on luotu. Sen jälkeen kun Kirsi on jeesannut Jessen pulasta, niin Jesse voi aluksi laittaa tänne tämmöisen keltaisen statuksen voimaan, eli apua on tulossa, ja kun apu on saatu, Jesse kuittaa vahvista, oletko saanut apua? Kyllä. Ja tämän jälkeen avunpyyntöjen listaan Jessen avuntarjous kirjautuu vihreällä, josta muutkin käyttäjät, sitten Save MC:n käyttäjät tietää, että Jesse on apua ongelmaansa saanut. Meidän kunnianhimoinen tavoite oli julkaista Save MC jo alkuvuodesta, mutta valitettavasti meillä on tullut siinä muutama viivästys ja me ei haluta julkaista sitä keskeneräisenä. Semmoisella tuotteella ei kukaan tee mitään. Joka tapauksessa Save MC pistetään ulos heti, kun me saadaan se valmiiksi. Jotta pysyt kärryillä, missä me mennään, seuraa meitä Facebookissa tai osoitteessa savemc.net. Oikein hyviä ajokelejä kaikille ja käpälää pystyyn, niin nähdään tuolla tiellä.